สวัสดีค่ะโมยตนานเมดันตุเลเกราเซียนีกาโตสุเปโลยอมิตันนีมิตุลาเซียนีมุสตาตอร์วิเซียนมุสตาตอร์วิเซียนีกาโตนาวตันมิชาลมุสตาเอนาวัยเกนาOnko siellä? Täällä, ahala. Täällä. Mus pilossa. Siellä musta torvi siinä. 3 vuotta ei tule. Tää. Onko tuollakin musta? Ottaa pehmeä puuja. Jälkää kovaa ne hyvä. Mitä tekee? Ha? Murket, no? Voi laittaa murret. Mistä sieni murket? Hieno. Hyvä, no? Onko siellä? Tuolla. Minä. Täällä. Oho. Tuolla. Tuolla on pieni. Varo jälkää mussata syteinä. Laittaa korjaansa. Laittaa korjaa, laittaa yhdellä. Oi hieno nauta. Hyvä. Se on lääki, no. Se on terveellinen. Terveellinen lääke. Pitää, millainen teki, keto vettä pois ensin. Joo. Sitten paistaa murke, tekee lihan murkelle. Pieni, pikku tuon. Joo. Pitää katsoa kunnolla, no, mustata. Joo, vaikea nähdä. No. Onko siellä minä näin, onko musta? Onko 3-4 vuotta, no? Löysin. 3 vuotta. Ei tule. Nyt tulee täällä. Oi, hieno. Täällä pikku, ei mustika. Täällä on hieno. Täällä on kauniita. Hieno. Vau. Wow. Musta torvi. Katso kunnolla. Ei paljon. Tuolla. Ui tuolla. Hyttänen. Tuolla puu ahalla pikku. Tämä. Tämäkin. Ja minä katson. Onko pillossa täällä? Musta tää ei näin. Niin, anna kokori. Tuolla ahla kohde on. Tämä. Pitää katsoa kunnolla. Antaa iso, minä lämmillä minä iso tulee. Huttunen va. Hieno. Pitääkö kiinni kiinniko tämä? Painaa vähän niin. Näin. Se tulee uudestaan, jos ei kuoli. Siellä pikku ahla korjaa. Siellä onko tämä? Tuonne. Aika. Tuolla. Ui. Onko hirvi tai hyttänen? Hyttänen. Täällä. Timo. Joo. Tuolla. Reunapuu. Tämä.
Onko tämä? Joo. Tuolla iso, hieno. Joo. Täällä, suppilokki. Täällä. Tuolla, yhdellä. Mm-hmm. Tämä hieno. Kauniit. No, niin se on komeet. Hieno. Ennen ravintolaa teki ruoka tosi kalli. Mm-hmm. Ja tekee joskus keitto. Musta torvisieni keitto. Hieno, no. Ravintolaa tosi kalli. Mm-hmm. Kaikki. Nauttaasi hieno. Ihana. 3 vuotta. Niin. Nauttaa mun. Okei, hyvä. Ui, hytenen. Tuolla ahlakin. Joo, tuolla. Tää on suppiloula. Kus suppiloula? Täällä. Tuollakin. Hieno, no. Mm-hmm. Ei pakkanen, niin sitten nousta ylös. Nautat isoja. Joo. Tälläkin. Ui, tuollakin. Tuo. Tuollakin. Oo, paljon jää. Missä katto on? On tuolla. Minne jää? Tuo. Täällä iso. Kaksi pientä. Tuollakin, oho. Mm-hmm. Tuo. Kauhe. Pientä yksi tämä iso. Pieni paljon itäluuden. Joo. Joo, kato. Kato sitten. Pitää katsoa tuolta lisää. Joo. Ennen tällä tää paljon. Se tää paljon sit tulee. Ei ole. Täällä. Hieno. Musta torvi. Tuollakin. Täällä iso, tuolla pilossa ahla. Täällä. Musta ei näin. Tuolla yhdelläkin. Tuolla. Pilossa. No, moikka. No niin, moikka. No, kato, kore. Katsotaan paljonko saa. Moi moi.